Jes, terve vaan kaikille, eli Parviaisen Venla Dapuroundilta. Ja olin tässä Maatila 2.0-hankkeessa vetämässä vertikaaliviljelyyn liittyvää ryhmää ja jaan nyt sitten siihen liittyviä tuloksia ennen kuin siirrytään paneelikeskusteluun. No niin, joo, eli lähdetään tosiaan vertikaaliviljelyä liikkeelle. Mä käyn tässä lyhyesti, että mitä ollaan näissä aiemmissa tilaisuuksissa saatu aikaa ja sitten kutsutaan paneelikeskustelijat paikalle, niin saatte sitten tästä lähteä keskustelemaan syvemmin. Eli vielä tosiaan lyhyesti, että jos täällä on joitain, joille vielä vertikaaliviljely ei ole ihan tuttu, niin voin lyhyesti sanoa, että tosiaan kyseessä on tämmöinen viljelymenetelmä, jossa kasveja kasvatetaan kerroksittain pystytilassa yleensä tuommoisen perinteisen vaakapeltoviljelyn sijaan, ja tämä tapahtuu sitten useimmiten sisätiloissa. Tuosta kuvasta saa vähän sitten osviittaa, että miltä se voi näyttää. Ja tästä on monia etuja maatiloille, muun muassa just tuommoinen tehokkaampi maankäyttö, kasvukauden pidentäminen ja resurssien säästäminen. Ja tätä kautta sitten saadaan myös tämmöistä ennustettavampaa satotasoa ja pystytään viljelemään sitten paikoissa, missä se aiemmin ei ole ollut mahdollista. Ja me lähdettiin tätä teemaa sitten miettimään tämän Mikko Ala-Arvolan tilan näkökulmasta. Kyseessä on tosiaan tämmöinen kotieläintila, jossa on viljelypinta-alaa ja reilusti noita maatalousrakennuksia, jotka sitten tämän vertikaaliviljelyn kannalta on erityisesti olennaisia. Ja tavoitteena Mikolla oli tämän hankkeen kannalta se, että pystyttäisiin tilan kannattavuutta parantaa ja ajankäyttöä priorisoimaan. Ja uudet teknologiat ja trendit kiinnosti, niin siinä mielessä sitten tämä vertikaaliviljely valikoitui Mikolle. Ja me päädyttiin sitten tarkastelemaan tätä vertikaaliviljelyä juurikin tämän salaatinviljelyn kautta. Ja siellä mietittiin ensin näitä haasteita, mitä tähän liittyy, jotka on hyvä huomioida. Ja siellä osoittautui keskeiseksi tämä tekninen osaaminen, sitten erilaiset regulaatio- ja hygieniatekijät, esimerkiksi jos on eläimiä siellä samoissa tiloissa, niin se on semmoinen, mikä pitää huomioida. Ja sitten kustannustekijät, eli siinä on suht iso alkuinvestointi ja sähkön kulutus voi olla melko suurta. Ja logistiikka pienellä toimialalla voi olla sitten haastava, jos on monia asiakkaita. Ja tämän pohjalta sitten lähdettiin miettimään, että millaisilla edellytyksillä tätä voitaisiin toteuttaa sitten Mikon tilalla. Niin päädyttiin siihen, että pääasiakkaana voisi olla tämmöiset tukkukaupat ja alihankinta ja keskuslogistiikka yleisesti olisi kannattavin vaihtoehto sitten pienemmälle toimijalle. Ja tämä tuotanto olisi tärkeää olla porrastettua, jatkuvaa tuotantoa, ja se on myös tuo sitten asiakasarvoa, että on se toimitusvarmuus siellä säännöllisesti. Ja tämmöisellä ajateltiin, että voisi lähteä tämmöisellä 400-500 neliön kasvatuspinta-alalla, ja siitä tulisi noin 10 000 salaattia sitten kuukaudessa, niin tämä olisi sellainen liiketoiminnallisesti sitten kannattava. Ja tästä tuloja syntyisi tosiaan siitä ihan myyntituloista, eli semmoinen ruukkusalaatin hinta on noin euro tai 1,5 euroa. Sitten tästä syntyy myös hukkalämpöä, jota pystyttäisiin hyödyntämään esimerkiksi sitten tilan lämmityksessä. Ja myös tämmöisestä keskusteltiin, että voisi olla yhteistyötä tuon aurinkovoimalan kanssa jollain tavalla, ja siitäkin voisi sitten vähintään säästöjä syntyä. Ja kuluissa taas sitten tuo laitteisto on semmoinen merkittävä kulu, mutta siinäkin voi lähteä kevyesti liikkeelle, että jos esimerkiksi haluaa tehdä semmoisen kokeilun ensin tuommoisella 150 neliöllä, niin sen saa halvimmillaan muutamalla satasella. Ja sitten sähkö on myös se toinen merkittävä kulu, mutta sitäkin pystyy sitten laskemaan juurikin yhteistyöllä aurinkovoiman kanssa ja myös säätelemällä sitä, että milloin sitten niitä laitteistoja käyttää. Ja tästä oikeastaan yhteenvetona tosiaan se, että tällä vertikaaliviljelyä voi lähteä toteuttamaan hyvin kevyestikin alkuun, esimerkiksi tuolla 154. Ja sitten jos haluaa liiketoiminnallista kannattavaa toimintaa, niin sitten tuommoinen 400-500 voisi olla hyvä päästä hyviin tuloksiin sillä. Ja kustannuksia tulee, mutta tämmöisellä yhteistyöllä sitten sitä saa alemmas. Ja oli vielä esimerkkinä tuohon yhteistyöhön liittyen Valio, koska Mikko on tosiaan Valion maitotilatuottaja ja Valiolla on nyt tämmöinen Food 2.0-hanke käynnistynyt, johon he myös etsii sitten erilaisia kumppaneita tämmöiseen kestävän ruokajärjestelmän kehittämiseen, niin sieltä voisi mahdollisesti löytyä
myös sitten yhteistyötä ja rahoitusmahdollisuuksiakin, niin se haluttiin nostaa tähän vielä. Joo, tässä on tämmöinen tiivis paketti, mitä ollaan käyty aiemmin, ja nyt voidaan sitten lähteä syvemmin keskustelemaan tästä paneelikeskustelun merkeissä. Ei muuta kuin tervetuloa keskustelemaan ja tervetuloa yleisölle. Ja mä olen Ville Availa Double Roundista, joka tekee vastuullista ja kestävää toimintaa. Ja mulla on täällä Mikko Ala-Orvola, maatalousyrittäjä, Tuomas Ilander Blockgardenista, tarjoatte viljelylaatikoita palveluna, ja sitten Timo Haapaniemen Vesilahden kunnan kehitysjohtaja, ja te haluatte kehittää maataloutta kunnassa eteenpäin. Hieno asia. Ollaan vertikaaliviljelyn äärellä, ja ehkä voi tässä nostaa ensimmäisenä kysymyksenä esille, että tässä oli mielenkiintoista keskustelua tämän teeman ympärillä, niin millaisia markkinoita tämmöisille vertikaaliviljelytuotteille voisi olla, että miten maatila voisi löytää parhaita asiakkaita ja rakentaa tällaista myyntikanavaa tänne. Muistan, että kun tätä keskustelua käytiin tuossa aikaisemmin, niin se oli aika paljon paikalliset city marketit ja siellä oli tukkukaupat ja se oli muita tällaista esillä, niin miten te lähestyisitte asiaa? Mistä kannattaa lähteä ehkä liikkeelle? Niin, moni maatilahan etsii tällä hetkellä uusia tulonlähteitä, että varsinkin jos nykyistä toimintaa ei välttämättä pysty skaalaamaan joko sen oman peltotilan tai sitten muun tilan puitteissa, niin kenties saattaa löytyä tällaisia uusia sopivia tulonlähteitä sitten vaikka niin kuin erikoiskasvituotannosta tai vertikaaliviljelystä, jota sitten pystyy kuitenkin sillä omalla tilallansa vielä hyödyntämään. Ja tämähän nyt olisi erittäin tärkeää sikäli, että pystytään pitämään maatilat elinvoimaisina sekä löytämään sinne niin kuin uusia tuotantolähteitä sekä lisäämään kotimaisen ruoan tuotantoa. Et sikäli tällaiset uudet tuotantotavat, niin vertikaaliviljely ei sinänsä ole Suomessa vielä niin suuresti harrastettu tuotantotapa johtuen juurikin siitä, että peltopinta-alaa on huomattavasti, mutta sitä kautta taas sitten pystytään tuottamaan erittäin suuria määriä ruokaa, jolla oikeasti on vaikutusta siellä niin kuin kuluttajapäässäkin, että pystytään tuottamaan sellaisia määriä, että pystytään lisäämään sitä kotimaisuusastetta sitä kautta. Aivan. Pienissäkin tiloissa. Miten muut näette tämän? Jos niin kuin ajatellaan tätä sisätilakasvatuksen mahdollisuuksia, niin se kyllä on aika iso sikäli, että jos nyt salaatti esimerkiksi on avomaalla, niin siinä on aika isoja sääriskejä, yksi raekuuro, siinä menee iso sato pilalle tai tuholaisia tai muuta, niin kyllä se niin kuin mahdollisuuksia on tässä aika paljon. Mainitsit tämän salaatin ja nythän tässä selkeästi valikoitu tämä salaatti niin kuin tavallaan viljelykasviksi ja siellä oli yrteistä keskustelua myöskin, niin oliko tämä nyt suurin syy tämä viljelyn helppous vai taloudellinen puoli vai mikä tässä oli syy valita salaatti? Kyllä se varmaan se taloudellinen puoli sikäli, että kyllä se salaatin menekki on kuitenkin huomattavasti suurempi kuin jonkun yhden tai muutaman yrtin, että se kilomäärä, sitä volyymia kuitenkin tarvii olla sitten, että se on sitten, kotipuutarhat on sitten erikseen. Aivan. Niin ja ehkä myöskin tässä aikaa oli sikäli niukalti, että meillä oli tässä kuitenkin vain muutama sessio, mitä käytiin läpi, niin sitten ehkä kuitenkin oli hyvä lähteä keskittymään johonkin yhteen keskeiseen hyvään kasviin. Ja ehkä sitten jos tosiaan lähdet tekemään sitä tuotantoa nyt jatkossa, niin siinä se sitten saattaa se valikoima monipuolistua ja oikeastaan lähteä siitä kasvamaan, että salaatti on sikäli helppo lähtökohta tälle ajatukselle, mitä kautta sitten sitä kokonaiskuvaa sitten lähtee kehittämään. Aivan. Niin ja jos tähän saa lisätä, niin mä ehkä uskon, kun tuossakin alussa esiteltiin sitä niin kuin koko luokkaa, oliko 154, mitä puhuttiin, ja mä nyt katson tätä tosi niin kuin Tampere kaupunkiseutu lähtökohtaisesti, että meillä on aika iso väestöpohja kumminkin täällä, niin mä uskon, että täältä löytyy niin kuin erilaisia yrityksiä, ketä on kiinnostunut tekemään suoraan tilan kanssa yhteistyötä ja niin kuin
koska tämä on myös maanviljelijöille monelle aika uusi juttu, ettei tarvitse suoraan hypätä sinne 1 miljoona investointiluokkaan, että pääsee matalalla kynnyksellä kehittämään sitä omaa osaamista ja muuta, niin mä koen, että siinä on semmoinen niin kuin iso potentiaali, mutta toki se vaatii aika paljon niin kuin yhteistyön avaamisia ja verkostojen kehittämistä, koska ainakin oma näkemykset maatilat on vähän niin kuin siitä muista yrityksistä vähän niin kuin omassa verkostoissa, että niitä saataisiin tiivimmin yhteen. No nyt kun tämä miljoonainvestoinnit oli mainittu, niin täältä väkisin nousee ehkä se kysymys, että tähän niin kuin vertikaaliviljelyyn liitetään usein vähän, että vaatii tekniikkaa ja teknologiaa avuksi siinä ja puhutaan valaistuksesta, automaatiosta, kastelujärjestelmistä tällaiseen, niin vaikuttaako tämä paljon tehokkuuteen, käyttökustannuksiin, investointiin, mitä tähän tarvitsee lähteä tekemään? No se, että puhutaan aina siitä, että se vaatii paljon teknologiaa, niin käytännössä se nyt ei sikäli vaadi siinä alkuvaiheessa ja sen kokeileminen ja harjoitteleminen ei välttämättä vaadi ihan hirveästi sitä automatisointia tai tekniikkaa, että ihan samalla tavalla kuin perinteistä maanviljelyä voi lähteä harjoittamaan kuokkaa Jussi-periaatteella, niin kyllä myöskin niin kuin vertikaaliviljelyä voi lähteä harjoittelemaan ja kokeilemaan sellaisella helpommalla ja matalamman kynnyksen ratkaisuilla. Ja siinä vaiheessa, kun lähdetään optimoimaan ja skaalaamaan sitä tuotantoa sinne korkeammalle tasolle, niin siinä vaiheessa sitten astuu automatiikkakuvioihin, että sitten ei enää ollakaan käsipelillä jokaista salaattia sieltä nyppäämässä, vaan on sitten mukana myöskin robotit ja automatiikka tässä tuotannossa. Miltä Mikko tämä kuulostaa, että siirrytään automatiikkaan ja robotiikkaan tuolla? No kyllähän se tätä päivää rupeaa olemaan maataloudessa, että no itsellä nyt on pieni navetta, niin se on sitä käsipeliä, mutta jos mä nyt päätyisin kuitenkin tekemään navetan, niin se olisi sitä robottihommaa sitten, että ei siinä, ja se olisi sitten se 1 miljoona investointi välittömästi, että sikäli just tämä niin kun lähtee ehkä vähän pienemmällä muutenkin liikkeelle, että harva viljelijä rupeaa niin kun esimerkiksi lypsykarjaa ihan tyhjästä pitään, että rupeaa rakentamaan 300 lehmän navettaa, että kyllä se yleensä se polku lähtee siitä pienemmästä liikkeelle ja sitten tehdään isompaa. Onko tässä mahdollisuus lähteä tekemään tätä pienemmin ensin? Kyllä mun mielestä sitä kannattaa ehdottomasti ensin kokeilla ihan vaikka vaan kotivaraviljelynäkin, että miltä se vesiviljely tuntuu niin kuin tekniikkana ja sen jälkeen lähtee miettimään sitä, että kuinka se niin kuin toimisi sitten taas siinä omassa tekemisessä. Tietysti katsoa samalla niitä oman tilan resursseja, että mitä tiloja on käytettävissä sekä kuinka pystyisi sitten ehkä sitä kääntämään sitten siihen suuremman mittakaavan toimintaan, että sitä pystyy lähtemään vähän pienemmin liikkeelle, mutta sitten kun siitä haluaa tehdä kannattavaa liiketoimintaa, niin kyllä se sitten vaatii sellaisen vähän isomman rykäyksen siihen alkuun, jotta päästään sen kannattavuudessa sille rajalle, että se on järkevää liiketoimintaa. Mitä te näette, että tässä on suurimmat tämmöiset riskit? No mun on pakko kommentoida, että tässä niinku mä en tiedä mistä se johtuu, että Suomessa näistä niinku teknologiasta saadaan sellainen tietynlainen peikko niinku siihen keskusteluun, että se teknologia nousee ja se kustannus nousee aina niinku, tällainen ehkä niinku maatilojen niinku tuottavuus muutenkin on aika heikolla tasolla, niin se, että mä en niinku ihan sitä teknologiapuolta, että jos ajatellaan, niin uskon, että sinne sitä osaamista ainakin Suomesta löytyy. Et niin kuin mä jotenkin koen, että tämä vertikaaliviljely, en tiedä, se voi olla terminä vielä vieras, mutta ehkä se, että se teknologia tulee aina siellä niin kuin ensimmäisenä vastaan. Että se on, mutta jos onko tämä enemmän riski nyt sille hankkijalle kuin käyttäjälle silloin? Että onko tämä niin kuin, että riski on, että pelkkää teknologiaa eikä lähde tekemään investointia? Varmaan se on, että se niin kuin markkinoidaan ja myydään niin high-techinä tällä hetkellä ja uutisissa. Siitä niin kuin, no kuvistakin se näyttää niin hienolta, mutta loppupeleissä on aika yksinkertaisista asioista. Et mä en siinä niin kuin näe sellaista huolta sitten taas, että jos tällä hetkellä saadaan tuolla näissä olosuhteissa niin kuin kasvamaan niin kuin ruokaa, niin kyllä me sisälläkin saadaan, kun on riskit paljon pienemmät, mutta ehkä se kynnys siitä. Ja sitten mä näen ison roolin niin kuin eri niin kuin MTK:lla ja muilla, niin kuin, että näitä asioita niin kuin avoimesti tuodaan esille vaihtoehtoisina ratkaisuina. Että siinä niin kuin keskustelua tämä vaatii paljon ja myös aikaa. Joo, tosiaan toi teknologia sinänsä, se on kuitenkin
väitän, että se on helpommin hallittavaa kuin ne nykyiset mun tuotantovälineet, lehmät, ne on eläviä, niin niillä sattuu olemaan aina kaikenlaisia pieniä omia päähänpistoja ja terveyttä ja tämmöistä, että kyllä se ei nekään ihan helppoja ole ja niiden kanssa on aika hyvin kuitenkin pärjätty Suomessa pidemmän aikaa, että sellainen, mutta kyllä niin kuin itse näkisin ehkä tuon markkinoinnin kuitenkin suurimpana, että kun itselle on aika helppoa, mulla on sopimus Valion kanssa, mun ei tarvitse huolehtia siitä, sieltä tulee auto, joka toinen päivä hakee sen maidon ja mä saan tilille rahan, ei tarvitse tehdä laskuja eikä mitään, että se on aika helppoa. Salaattiauto tarvittaisiin nyt, joka hakisi sitten sieltä säännöllisesti. Aivan. Aivan. No se on varmaan jokaisen uuden markkinan kanssa tämä. Niin. Hei, tässä oli mainittu se, että menee energiaa ja tarvitaan monennäköistä investointia tässä. Aikaisemmin keskustelussa nousi oikeastaan esille se, että puhuttiin aurinkovoimaa investointia, että olisiko sitä järkevää kytkeä tähän vertikaaliviljelyyn ja muuta, koska sitten tietysti energiahinta saattaisi olla niin kuin kohtuullisempi sen osalta. Tässähän tarvitaan kuitenkin sähköä monennäköiseen automaation pyörittämiseen ja lämmittämiseen, niin miten te näette? Helpottaako se, nostaako se tätä kannattavuutta tässä vai tuleeko tästä vielä kompleksisempi, että on tekniikkaa, niin sitten on vielä enemmän tekniikkaa käytössä? Että... No on se varmaan siis, lisäähän se varmaan siis niin kuin liikkuvia osia paljon, mutta kyllä mä kunnan edustajana, että kyllähän meidän on pakko niin kuin tunnistaa ne tahot, ketkä haluaa kehittää toimintaansa. Ja mahdollisesti vaikka aurinkopaneeli tai muita infraratkaisuja, tässä puhuttiin hukkalämmöstä ja muista, niin myös tietyllä määrin niin kuin tuettava niin kuin kunnan valinnoilla sitä prosessia. Että niin kuin yhdelle maatilalle siinä on aika paljon tekemistä, jos se kaikki nämä saplonat haluaa, ottaen huomioon, mitä Mikkokin sanoi just siinä, että tällä hetkellä se Valion auto tulee pihalle ja lähtee ja pankkitilille tulee vähän niin kuin mobiilepay-tyyppisesti rahat tilille, niin tähän prosessi aika paljon muuttuu. Niin mä näen siinä, että niin kuin luomalla niin kuin hyvän niin kuin tiiviin yhteisön siihen niin ympärille, niin varmasti hyötyy niin kuin näistä. Ja varmaan niin kuin aurinkopaneeli on yksi iso vaihtoehto tai muut teollisuudet, rakennukset, mitä voi hyödyntää sitä hukkalämpöä ja niin kuin jatkokehittää ja luoda lisää työpaikkoja ja yrityksiä. Mä näen siinä sen potentiaalin. Kyllä, ja vastuullisesti tuotettu hiilineutraali sähkö, niin kyllä siinä lopputuotteessakin se painaa sitten, että kyllä kuluttaja haluaa tehdä niitä vastuullisempia valintoja, kuten tänään ollaan juteltu aikaisemminkin, niin tämän näyttäminen myös siinä sitten tuotteen kyljessä, niin siitä on varmasti etua kuitenkin. Aivan. Tässä on tietysti sitten loppuun Mikolle hyvä kysymys, että minkälaisia ajatuksia sulla on nyt tämän jälkeen, kun tätä on tässä tätä asiaa niin kuin keskusteltu ja suunniteltu ja mietitty näitä vaihtoehtoja hankkeen aikana, niin mitä sä haluaisit lähteä tekemään tälle asialle seuraavaksi? Sanotaan, että se saa hautua mietintämyssyssä nyt ainakin alkuunsa, että tosiaan nyt siellä on se lypsykarja ja sillä nyt mennään ainakin toistaiseksi, kun sitä vaihtoehtoa en oikein näe, että rupeisin lypsää lehmiä ja viljeleen salaattia niin kuin samaan aikaan, että siinä rupeaa tuo ajankäyttö olemaan sitten jo sen verran haastavaa, mutta tosiaan on vanha navetta ja olisi niin kuin siinä investointeja jollain aikavälillä sitten niin kuin edessä, niin voi olla sitten toisenlainen ratkaisu tämmöinen. Eli tässä on ikään kuin vaihtoehtoja nyt, että kumpaa viedään eteenpäin tulevaisuudessa. Miltä tämä kuulostaa? No, niin kuin sanotaan, että etenkin näissä, kun tulee näitä isoja investointeja ja muutostilanteita, niin mun mielestä on ihan tervettä, että miettii vaihtoehtoisia ratkaisuja. Ja niin kuin vähän haastaa sitä nykyistä mallia. Se, että hyppäisi suoraan syvään päähän ja lähtisi niin kuin tekemään, on sekin arvostettavaa riskinottoa, mutta toi on niin kuin muista tosi fiksu ajattelumalli. Ja mä näen kyllä ihan niin kuin positiivisena, että niin kuin nykymaailmassa niin kuin maatilatkin pystyy niin kuin brändäämään ja markkinoimaan itseään näillä erikoistumisilla, että toivottavasti näitä saadaan niin kuin liikkeelle, mutta juuri se, että mun mielestä kaikessa tällä hetkellä pitäisi maatiloilla olla se niin kuin fokus siinä, että se taloudellinen tilanne paranee ja siitä tulee kannattavampaa toimintaa, joka sitten taas pitkällä aikavälillä ruokkii, että sinne saadaan uusia maanviljelijöitä. Niin se, että varmaan vertikaaliviljelyitä tulee Suomeen
niin kuin eri kokoisia ja se ottaa oman aikansa, että se niin kuin tulee siihen, saa jalansijaa siinä, mutta juurikin se, että ehkä niin kuin Excelin kautta tätä harjoitetta lähtisin niin kuin katsomaan pitkässä tähtäimellä sitten. Aivan. Niin, ja myöskin se, että sitten löytyisi esimerkiksi tuolta korkeammalta taholta vähän sellaista rohkaisua ja sopivia toimintamalleja, että esimerkiksi MTK voisi tässä hyvin toimia niin kuin edelläkävijänä, joka tuo esille sitten tällaisia vaihtoehtoisten tuotantosuuntien mahdollisuuksia. Että esimerkiksi näitä, mitä ollaan näissä keisseissä nyt käyty läpi, niin tuodaan niitä esille ja tuodaan niitä julki, jotta sitten niin kuin on helpompi ehkä hypätä siihen kelkkaan mukaan sitten niiden, jotka kokee sen omaksensa tekemiseksi. Aivan. Kuulostaa hyvältä. Eli siis yleisöltä saimme kysymyksen, että miten näitä investointeja voisi verrata esimerkiksi siihen, että jos tilalle pitää muuten hankkia traktori tai sitten me lähdetään panostamaan vertikaaliviljelyyn, niin voiko näitä jollain tavalla lähteä vertailemaan näitä investointeja keskenään? Kyllä, ihan mun mielestä voi. Itsellä tietysti on sitä viljelyä siinä muutenkin, niin jos tulee vertikaaliviljelyä lisäksi, niin se ei sitä traktorin tarvetta silti poista. Aivan, ei ole ihan näin vertailukelpoisia kaikki investoinnit niin, keskenään. Mutta se on ehkä just parempi se, että rakennanko mä navetan vai rakennanko mä vertikaaliviljelmän. Että se on ehkä se. Aivan. Timo. Joo, ja tässä ehkä ostan sen, että niin laitekanta on, niin sitoo varmaan aika paljon rahaa, mutta sitten ainakin meidän niin Vesilahden suunnalla, mitä ollaan niin selvitetty, se, että niin ne sivuelinkeinot, mihin monesti traktoria vaaditaan, on sitten lumenauraukset tai jotkut muut, niin ne tuo niin ympärivuotista tuloa. Että se on myös toki vertikaaliviljely, että se traktori on aika monikäyttöinen niin juttu myös siltä osin, mutta ehkä juuri tämmöiset isot kiinteistöhankkeet tai lypsyrobotti tai joku tämän tyyppinen on semmoisia kohtia, missä voi niin kuin vähän laittaa vaakakuppiin asioita, että se on, että, mutta joka tapauksessa näissä puhutaan niin kuin isoista rahoista, on sitten traktori tai jo pienessä mittakaavassa jonkun Avantinkin ostaa, niin siinäkin puhutaan jo isoista hinnoista. Että. Jossain kohtaa muistan keskustelussa nousi esiin myös se, että jos myytäisikin jotain kalustoa tilalta pois ja sitten tehtäisiin sillä rahalla vaihtoehtoisia investointeja, että jos esimerkiksi tulisi tilanne, että tehdäänkin valinta sen vaikka vertikaaliviljelyn suhteen, luovutaan jostain, niin nämä on varmaan myös mahdollisia. No joo, kyllähän se, kun jos itsellä ajattelee, että silloin lehmien pitämisen lopettaisin, no voisin mä nurmiketjua sitten myydä pois, että niittokoneen noukinvaunu, että tällaisia, että kyllä niistäkin nyt, no tietysti ne rupeaa olemaan vähän ehtoopuolella nekin koneet siinä, mutta että silloin ei tarvitsisi uusia hommata niitä, että vaihtoehto sekin. Aivan. Niin ja ehkä tässä mun mielestä on just se, mitä niin on hyvä, että näissä on sellainen tietynlainen maltti, että siitä vertikaaliviljelystä tulee tietyn niin kokoinen markkina niin kuin Suomessa esimerkiksi, jotta ei tee liian aikaisin sitä hyppyä niin liian ennakkoon, jotta sitten ei käy niin, että todetaankin, että se vertikaaliviljely ei niin kuin vedä niin kuin kaupahyllyllä ja sitten on koko suunta muuttunut, niin se on ihan hyvä, että on se plan B olemassa, että sitten ajan myötä pystyy sitä kehittämään. Tykkään siitä niin kuin maltillisessa startissa tässä vaiheessa. Aivan. Yleisöstä kysymys liittyen ravintoarvoon ja siihen, että miten vertikaaliviljelyssä, kun nämä kasvin juuret ei ole maassa varsinaisesti, niin onko tällä vaikutusta ja voiko tämä vaikuttaa kuluttajakäyttäytymiseen jollain tavalla? Joo, ehkä en osaa sellainen tarkemmin sanoa niin laajemmalla otannalla, mutta oma näkemys on se, myönnän, että mä pidän itteni vielä nuorena, tarkastan niin tiettyjä ravintoarvoja, mutta valitettavasti mulla ei riitä kyky enää niin pohtia sitä, että miten se on sinne kaupahyllylle päätynyt. Että ravintoarvot on itselle tosi tärkeitä, mutta mä en ehkä sitä valmistumismekanismia niin siihen kiinnitä huomioon. Ja rumasti sanottuna ei välttämättä edes kotimaisuuteen, kunhan tietyt ravintoarvot, proteiini, niin kuin energia, muut tyyppiset tulee. Että en osaa sanoa laajemmin, että kuinka paljon niin kuin kuluttajat sitä tutkii, mutta itselle se niin kuin tietty ravintoarvot on tärkeitä, mutta ei se, miten se on kasvatettu. Ja varmaan tässäkin niin kuin vaihtelua on kuluttajakohtaisesti aika paljonkin.
Joo, elävä multa ja regeneratiivinen maanviljely ja maan elossa pitäminen on yksi tärkeimpiä asioita kasvien kasvatuksessa, että maanviljelijähän oikeastaan viljelee sitä maata eikä niitä kasveja, kuten on aiemminkin todettu. Mutta sitten taas vertikaaliviljelyssä ja vesiviljelyssä, tai siis vesiviljelyssä nyt ylipäätään, niin tähdätään siihen, että kasvit saadaan kasvamaan nopeasti ja tehokkaasti. Ja silloin joudutaan kenties tinkimään tietyistä ravintoarvoista, mikä on aivan totta. Että kyllä maassa kasvanut on sitten taas maltansa erilainen ja ravintoarvoiltansa erilainen. Mutta toisaalta taas sitten kun puhutaan asioista kuten salaateista, niin tällöin näillä ravintoarvoilla on vähemmän merkitystä kuin taas sitten tietyissä toisissa kasviksissa, kuten juureksissa ja hedelmäkasviksissa, niin nämä lehtivihreät sitten on taas ehkä kasveina hieman erilaisia. Että itse en koe, että mullassa kasvanut salaatti tai sitten vesiviljelyssä kasvatettu salaatti olisivat kovin erilaisia ravintoarvoiltaansa. Hei, kiitoksia Mikko, Tuomas ja Timo. Niin Kiitos. Kiitos.